Töihin siitä, no niin, Töihin siitä, voi vittu. Noniin. Mä otan ensin vähän Ota kaikki pois. Ei mä en ihan kaikkia tehdä, mutta oli vähän makuuhuone. Siinä on Pumperon häkki. Missä on Pumpero? Tuolla on Pumpero piilossa. Pumpero, moi! Sänky, mihin se Tässä on... kusi. Niin, aivan. Ja ei tullut kusi sängyn läpi. Mä katsoin, että onko täällä vielä paskaa. Täällä olisi aukaista ikkuna. Tuossa on pöytä, eikö tuoli. Ja Tuolla mikä on pöytä? henkilövaaka. Ja siinä on peili, kuten hyvin saatat. Helvetin hyvän näköinen kuvaaja. Joo. Vittu mitä hyvän näköinen kuvaaja. Ei kai. Näin. Ja Siinä on oven kahva, sitä väännetään alaspäin, niin ovi aukeaa itsestään. Näin. Kyllä maailma on kummallinen. Mieti Joo, helvetin outoa. Kyllä maailma on, niin teknologia kehittyy. Ja sitten siitä. keittiö. Kahvinketin, mikro, kaikki löytyy. Tiskejä on niinku normaalisti. Jääkaappi löytyy tällä hetkellä. Ketsuppi. Mitä helvettiä? Täällä on helvetisti savustettu kinkku. Flora-voita ja ketsuppia ja funlightia ja kaikkien näköistä linsaa ja maitoa. Kevyesti savustettu. Eikö, se on helvetissä savustettu. Helvetissä savustettu kinkku, aivan. Mulla on tosi kivoja kupia tossa. Niin kuin jääkaappimagneetteja plus sarjakuvia. Joo, sit tuossa on pöytä, missä on tietokone ja kajari. Naimisiin. Mutta siinä on peniksi ja se on tosi pikkuroinen. Levyjä. Aiot se vaikka jotain nakkupasta, niin nyt on tietysti vähän joulukoristeita ja kirjanpitoa. Siinä pidetään niinku kirjaa kädessä. No ei. Tää on tietoinen. Tässä on tämmönen, että täytyy hypätä yli, että täällä on kami. Se on Pumperon este. Tässä on kissan pullo. Joka on Kuvataan etiketti läheltä. aika vitun tyhjältä näyttää. Joo, ja mulla on helvetin. Tässä istutaan. Se on hyvä istua. Sovalla on hyvä istua, siinä on toinen sova. Tää on Ja tämmönen skitta pitää olla, jos ei kämpässä löydy skittaa, niin silloin henkilö, tai siis kämpän omistaja on aika perseestä. Olkoon alivuokrallinen tai mikä vaan, mutta kitaran pitää löytyä. Joo, löytyy myös tämmönen, mistä ei pidä lainkaan. Jeesus rakastaa sinua. Ja fuck it. Niin. Fuck it. Fuck that Jesus. Fuck that Jesus. Ja tuolla on vähän mun unpakkaamattomia Ja kamoja. taidetta seinillä. Japanilaista Amsterdamiin. Ai niin. Iso taulu missä minä Me ollaan Amsterdamissa nyt. kahdesti käynyt ja siinä on punainen Polkupyörä, joo. Amsterdam on mustavalkoinen kaupunki, jos ette vielä tiennyt. Niin, tässä on todiste, siellä on yksi punainen pyörä. Se on muuten täysin mustavalkoinen. Se on muuten käytännössä, se on mustavalkoinen. Amsterdamissa. Sieltä löytyy tämä kyseinen pyörä. Ja sieltä löytyy kauppoja, mistä voi ostaa sien niin, että sen kaupungin saa vähän värikkäiksi. Joo. Semmoisia, mitkä vilkkoja. Ei se muuten värikästä oikeastaan. Tykkää, koska ihmisetkin alkaa olla aika perseestä. Niin. Mut on muuten viesti. Ja se on varmaan Sanna. Skitsoilee. Sanna skitsoilee, niin kuin aina. No ai niin, joo. Niin, onko siellä maksaa suppari vittu meillä 80 Miten mä oon jotenkin iloinen? Mun kautta ja nyt se kusi se mani TV. Tää leffa pyörii, mitä vittua? Eikä pyöri, kun se on mainos. Toi mainos vai vittu, tää on kyllä se leffa mikä pyörii. No sitten mä ei voi No mut me voidaan aloittaa tässä alusta sitten roko. Ei mulla painettu, että tää on perässä. Ei olla painettu, mutta kyllä se nyt näkyy vaan oleva vittu niin, että se on satana vittu. Ei Kato nyt, siinä on Batman riahuu vittu. Joo.
Anteeksi, skitsoilu. Tuolla se paiskoo ihmisiä. Joo, mutta kato, kun ei mulla painettu mitään nappulaa. Niin. Ja me ei puhuta nyt sukupuoliyhteydestä lapsen kanssa, jos sanotaan, että painetaan nappulaa. Vaan me tarkoitettiin. Näin on. Mikä vähän kädähti, kun tuli takki, eikö? Joutuuko ihan kauan kuvaa? Tätä rasittaa. Eikö nyt tuli kämppä kuvattua? Noniin. Terve ja adios. Fuck. Mistä mä painoin, että Rekistä uudestaan. No mitä vittu täällä on joku rek? Siinä, ei siellä voi siellä sivussa. Mitä täällä on Eikö siinä päällä? vittu tää on kummallinen vede. Ja tuli.